Joo, kiitos oikein paljon ja kiitos kutsusta tähän tapahtumaan meidänkin puolesta. Voitaisiin tähän alkuun esitellä lyhyesti itsemme. Olen siis Maini Salmi ja olen toiminut Suomen kristillisellä ylioppilasliitolla Uskontojen kahvilat-hankkeen koordinaattorina 2018-2019. Eli sitä kautta on kokemusta tästä uskontodialogisesta ja katsomusdialogisesta toiminnasta. Käytännössä silloin fasilitoin nuorille uskonto- ja katsomusdialogista kiinnostuneille henkilöille, nuorille sellaisia tilaisuuksia, missä heidän oli mahdollista tavata eri katsomuksista tulevia muita nuoria ja käydä keskustelua ja tutustua sitten sellaisessa turvallisessa ympäristössä. Ja nykyään sitten toimin seurakuntapastorina Kangasniemen Evolut-seurakunnassa. Emilia, ole hyvä. Kiitos. Tosiaan mun nimi on Emilia Alajääski ja mä oon täällä myöhempiä aikojen Pyhien Jeesuksen Kristuksen kirkosta. Mulla ei ole sinänsä mitään ammattimaista kokemusta, vaan lähinnä mun tämä uskontokokemus tulee ihan vaan omasta aktiivisuudesta omassa kirkossa. Meidän kirkko perustuu vapaaehtoisuuteen hyvin vahvasti, eli jäsenillä on yleensä tehtäviä kirkossa, ja sitä kautta mäkin olen muun muassa palvelu esimerkiksi pyhäkouluopettajana tai muissa tällaisissa tehtävissä kirkossa. Ja sen lisäksi mä olen palvellut lähetystyössä mun kirkolle. Mä olin sekä Italiassa että Sveitsissä ja opetin siellä ihmisiä ja tein yleistä palvelutyötä siellä alueella, niin se on ollut mulle ehkä semmoinen samantyyppinen uskontodialogikokemus, mutta vähän eri näkökulmasta, että mä oon ollut siellä keskustelemassa ihmisten kanssa heidän kodeissa ja kaduilla ja muissa yhteyksissä sitten niin kuin, tällaisista katsomuksellisista asioista. Mutta tosiaan, meillä oli pari kysymystä, mitä me haluttiin esittää toisillemme, jotta me voidaan vähän keskustella siitä, että mitä meidän näkökulmat on tästä aiheesta. Ja aluksi mä halusin kysyä Mainilta, että mitä sä koet, että mikä on sun kokemus niin kun tällaisista nuorten tapahtumista ja kohtaamisista yli katsomusrajojen, että miten ne on sun mielestä onnistunut ja miksi niitä tarvitaan? Joo, kiitos. Voisin kertoa vähän noista uskontojen kahviloista, mitä meillä oli. Meillä oli niissä yleensä aina joku sellainen teema, esimerkiksi uskonto omassa arjessa tai juhlapyhät, jonka ympärillä sitten aina keskusteltiin tai välillä esimerkiksi tehtiin jotain harjoitteita tai askareltiin. Ja sitten meillä oli aina tarjolla pientä purtavaa ja myös mahdollisuus sellaiseen vapaamuotoisempaan oleskeluun ja keskusteluun ja tutustumiseen. Ja itselle jäi kyllä tästä kahvilahankkeesta sellainen tosi positiivinen mieli ja koin, että meidän osallistujat siellä kahviloissa niin kyllä heittäytyi mukaan ja keskusteli eri aiheista mielellään. Ja että kyllä ajattelen, että tällaiselle katsomusdialogille on tarvetta ja tilausta. Että erilaiset katsomukset kiinnostaa monia ihmisiä ja monia nuoriakin ne mietityttää. Että toki kun katsotaan tällaista historiallista perspektiiviä, niin onhan Suomessa ollut pitkään erilaisia uskontoja, erilaisia maailmankatsomuksia. Mutta ehkä nykyään sitten tämä nykyinen media ja erityisesti sosiaalinen media tuo enemmän esille niiden moninaisuutta. Ihmiset niin kuin näkee sen, että miten paljon erilaisia katsomuksia, uskontoja meillä on Suomessakin. Ja voi sitä kautta myös kiinnostua niistä ja haluta tietää niistä lisää ja ymmärtää enemmän. Ja niin kuin uudenlaista kiinnostusta on voinut myös herätä. Ja mun mielestä sit on tärkeää järjestää näitä mahdollisuuksia tähän keskusteluun ja sellaisen keskinäisen ymmärryksen ja ehkä myös solidaarisuuden, rauhan lisäämiseen. Ja sitten tietysti toki yksi merkittävä näkökulma on myös tämä yksinäisyyden vähentäminen. Oliko sulla, Emilia, joku, haluatko tähän kommentoida omasta puolesta jotain? Joo, no mä koen itse, että mulla suurimmaksi osaksi se sellainen eräänlainen uskontodialogi on tullut niin kuin arkielämästä, eikä sinänsä mistään varsinaisista tapahtumista niin paljon. Mä oon tosin kerran ollut muistaakseni yksissä videokuvauksissa, missä oli mukana muiden uskontokuntien edustajia ja keskusteltiin nimenomaan tästä asiasta, että miten on tärkeää keskustella sellaisten ihmisten kanssa, jotka edustaa ehkä muuta katsomusta ja
keskusteltiin vähän meidän uskosta ja mitä se tarkoittaa meidän elämässä. Ja se oli mulle henkilökohtaisesti tosi kiva kokemus, että pystyi tällaisista asioista keskustella, koska mä koen ehkä, että aina ei ole ollut elämässä niin monia eri mahdollisuuksia keskustella nimenomaan jonkun muun uskontokunnan edustajan kanssa uskonnon asioista, koska se on usein vähän sellainen vaiettu aihe. Mitä ajattelet että, tai koet, että mitä nämä kohtaamiset on antaneet sulle itsellesi tai nuorille ylipäänsä? No tämä mun kokemus esimerkiksi sieltä kuvauksista oli just se, että oli tosi kiva, että oli mahdollisuus päästä juttelemaan niiden muiden tyyppien kanssa, koska esimerkiksi vaikka sitten just arkielämässä aikanaan kouluaikoina sun muuta tuntui ehkä, että olisi ollut kiinnostavaa jutella muiden ihmisten kanssa, jotka myös uskoo Jumalaan, mutta sitä mahdollisuutta ei oikein ollut ainakaan siinä ympäristössä, missä mä olin. Niin sen takia mä koen, että tällaiset kohtaamiset on tosi, tosi tärkeitä, koska ne ei ole mitenkään arkipäiväisiä juttuja. Mut mitä mainissa tykkää tästä asiasta, että mitä sä oot kokenut, että ne on antanut? Joo, no tästä uskontojen kahviloiden näkökulmasta, niin kyllä tämä eri katsomuksista tulevien nuorten kohtaaminen mahdollisti kävijöille sellaisen uuden oppimisen ja ehkä myös niin kuin oman maailmankuvan laajentamisen toisaalta. Ja paitsi että näissä kohtaamisissa oppi tietysti eri katsomuksista uutta, niin oppi myös niiden sisäisestä moninaisuudesta. Ja samalla sai toisaalta ehkä myös oppia erilaisista kulttuureista ja ylipäänsä ihmisyydestä, ihmisenä olemisesta. Ja toisaalta myös haastaa itseään sitten pohtia sitä omaa katsomusta vähän syvemmin. Mutta sitten toisaalta ihan niin kuin vastapainona näille elämän suurille kysymyksille ja teemoille, niin kyllä meillä niin kuin kahvilatoiminnassakin oli tietysti ihan mukava vaan rupatella tavallisesta arjesta, elämästä, opinnoista, harrastuksista. Niin kuin ihan mistä vaan. No, miltä sun mielestä sitten kuulostaa tämä katsomuskaverimahdollisuus? Musta tämä katsomuskaveri kuulostaa kyllä oikein mielenkiintoiselta ja niin kuin hyvältä lisäykseltä tällaiseen niin kuin ruohonjuuritason katsomusdialogin lisäämiseen. Ja toisaalta myös sitten siihen, että sieltä voi löytyä varmasti se keskustelukumppani, joka on vaikka sen oman katsomuksen sisältä, että jos on ehkä kokenut sitä yksinäisyyttä vaikka oman vakaumuksen tähden, niin voi olla myös niin kuin sellainen niin kuin tukeva tuen saamisen kokemus löytää joku sellainen keskustelukumppani sieltä oman katsomuksen sisältä. Mutta kun tutustuin tähän katsomuskaveriin, niin siellä oli toki kerrottu myös tämä, että tämä katsomushan voi olla paitsi uskonnollinen, niin myös niin kuin vaikka johonkin arvoihin pohjaava, että se tietysti myös laajentaa tätä puolia aika kivasti. Että toivon kyllä, että mahdollisimman moni aiheesta kiinnostunut löytää kaverisovelluksen pariin ja katsomuskaverin pariin, että tällainen sovellus voi olla monelle varmasti niin kuin helpompi tapa ottaa yhteyttä ja lähestyä toista ihmistä, ehkä erityisesti vaikka toisesta katsomuksesta tulevaa ihmistä verrattuna siihen, että vaikka kadulla lähtisi nykäisemään jotain hihasta. Että mun mielestä on kyllä kiva, että tämä on kaverisovelluksen kanssa lähdetty tätä katsomuskaveria kehittää. Mitä itse ajattelet? Mä oon tuosta kyllä ihan samoilla linjoilla. Musta tämä tuntuu tosi mielenkiintoiselta mahdollisuudelta. Ja etenkin niin kuin tässä ajassa kiinni vahvasti, kun ei ole niin paljon niitä kohtaamisia tai mahdollisuuksia tavata ihmisiä, niin tällaiset sovellukset, niin niille on kyllä tarvetta. Ja toivon mukaan myös kysyntää. Musta tämä tuntuu tosi kivalta ajatukselta noin yleisesti ottaen. Joo, no niin, samoilla linjoilla ollaan. Kiitoksia. Meidän puheenvuoro oli nyt tässä. Kiitos kerran vielä kutsusta. Päästiin tänne jakaa ajatuksia.